Hei, ihanaa, että sä oot löytänyt tämän videon pariin. Mä ajattelin, että voitaisiin tällä videolla puhua vähän pimennyksistä. Eli meillä tosiaan nyt pimennyskausi on koko aika menossa tässä syyskuussa. Ja meillä on ollut jo viime sunnuntaina kuun pimennys Kalojen merkissä. Ja meillä on tulos vielä toinen pimennys syyskuun loppupuolella. Eli 21. päivä meillä on Neitsyön auringonpimennys. Ja tosiaan mun nimi on Julia ja mä teen tänne kanavalle videoita liittyen kaikkiin ajankohtaisiin astrologisiin tapahtumiin ja energioihin ja ylipäätään liittyen astrologiaan. Eli jos sellaiset kiinnostaa, niin kannattaa ottaa tää kanava tilaukseen. Ja mulla on myös verkkosivut, eli mä teen myös astrologisia syntymäkarttatulkintoja, että jos haluaisit sellaisen itsellesi, niin kannattaa käydä tutustumassa verkkosivuihin. Mä voisin laittaa ne tähän videon kuvaukseen, niin sieltä pääsee sitten. Mutta mennään tähän videoaiheeseen, eli pimennyksiin. Tosiaan joo, meillä on pimennyskausi nyt koko tämän syyskuun menossa ja voitaisiin jutella vähän siitä, että mitä pimennykset on, mitä ne tuo meidän elämään, ehkä minkälaisia vaikutuksia niillä on. Ja tosiaan pimennykset liittyy siis kuun solmuihin, jotka edustaa tällaista meidän karmaa ja kohtaloa ja ehkä sellaista sielun polkua, että mistä me tullaan ja mitä kohti me on menossa. Eli silloin kun pimennykset tapahtuu, niin se aktivoi ehkä semmoisia isoja muutoksia meidän elämässä, että mitkä asiat ei oikeastaan enää palvele meitä meidän polulla, niin sellaiset saa lähteä ja sitten tehdään taas tilaa kaikelle uudelle, mikä on just tarkoitettu meille. Eli tosiaan pimennyskausi saattaa olla silleen vähän kaoottista, että saattaa just vaikka parisuhteissa tulla muutoksia, että tulee eroja tai irtisanomisia töistä tai muuttoa, että koti vaihtuu ja kaikkea tällaista. Se riippuu oikeastaan siitä, että mihin just sun kartalla nämä pimennykset osuu. Eli kannattaa katsoa, että missä sun kartalla on Neitsyön ja Kalojen merkit, mihin huoneisiin ne osuu. Niin se huoneiden teema antaa ehkä sellaista lisäteemaa siitä, että mihin tää just sun elämässä vaikuttaa. Ja tosiaan nyt kollektiivisesti meillä siis kuunsolmut liikkuu just tällä Neitsyt-Kalat-akselilla. Eli meillä on siis yläsolmu Kalojen merkissä ja alasolmu Neitsyössä. Ja alasolmu edustaa just sitä sellaista meidän menneisyyttä, että minkälaisia kokemuksia ja oppeja ja kykyjä meillä ehkä on, mitä me on otettu mukaan. Ja tämä alasolmu on sitten se, mistä me pyritään vähän silleen irtautumaan ja menemään just sinne yläsolmuun suuntaan. Eli yläsolmu on se niin kuin meidän sellainen ehkä kutsumus ja se just mitä kohti meidän tarkoituskin mennä. Ja me ollaan kulkemassa kohti sinne niin kuin Kalojen energiaa, mikä on tosi sellainen, siinä on tosi vahva sellainen henkinen ulottuvuus, että jotenkin me ei olla yksin täällä, vaan me ollaan osa sellaista isompaa kokonaisuutta. Ja just tällaiset henkiset teemat on niitä, mitä me tässä nyt kollektiivisesti opetellaan. Ja tosiaan nyt viime sunnuntaina 7. päivä meillä oli tää Kalojen kuunpimennys. Ja se oli ehkä sellainen niin kuin irtipäästön hetki tai jotenkin sellainen, se aktivoi meissä sellaista tarvetta oikeastaan päästää irti sellaisista asioista, mitkä ei enää palvele meitä, mitkä ei enää anna meille mitään. Ja Kaloissa nämä voi liittyä sellaiseen niin kuin ehkä vaikeuteen vetää omia rajoja, että just kun kalat on vesimerkkinä tosi tämmönen herkkä ja empaattinen, että se helposti imee silleen itteensä niin kuin muiden ihmisten energioita ja muiden ihmisten murheita, että se ottaa niin kuin asiat silleen kantaakseen, niin ehkä tässä on tullut sellaista oppia nyt, että tulee oppia vetämään sellaiset omat rajat, että mihin se oma jaksaminen ulottuu ja jotenkin suojella sitä omaa energiaa. Ehkä Kaloissa myös sellainen asioiden liika romantisointi, että jotenkin näkee ihmiset tai asiat silleen liian positiivisessa valossa, että sitten sivuuttaa jotenkin ne varjopuolet tai jotenkin ei näe sitä todellisuutta sellaisena kuin se on, niin se on myös sellainen teema, mitä tämä pimennys on nyt ehkä opettanut ja silleen nostanut pintaan. Ja myöskin sellainen ehkä todellisuuden pakoilu, että jotenkin saattaa herkästi paeta semmosia ikäviä asioita sellaiseen omaan haavemaailmaan, että saattaa olla just vaikeutta kohdata asiat sellaisena kuin ne on. Niin tällaisia teemoja.
Ja sitten myös oikeastaan tämä Saturnus, kun on nyt peruuttanut takaisin kalojen merkkiin tässä syyskuun alussa, niin se korostaa tätä, että tosiaan Saturnus edustaa sellaisia meidän niin kuin, rajoja ja haasteita ja oppiläksyjä, että mitä meidän pitää oppia ennen kuin me päästään niin kuin, eteenpäin ja silleen kehittymään ihmisenä. Niin se kulkee nyt tässä kalojen merkissä ja opettaa meille sellaisia asioita, mitkä on vielä jäänyt kesken just näissä kalojen teemoissa. Kalojen merkkiin liittyy myös tosi vahvasti unimaailma ja tällainen niin kuin piilotettu, ehkä just alitajunta ja alitajunnan viestit ja tällaiset. Ne saattaa myös korostua nyt tosi vahvasti, että esimerkiksi unien kautta saattaa tulla meille jotakin viestejä. Ja no esimerkiksi mä viime yönä, siis kuulemma nauroin unissani. Mä en yhtään muista, että mitä unta mä oon nähnyt, mutta oli vissiin hauskaa. Että tosiaan, jos sä muistat, mitä unia sä oot viime aikoina nähnyt, niin kannattaa silleen miettiä, että onko niissä jotain semmoista symboliikkaa tai jotakin sellaista viestiä, mikä sun ehkä täytyy kuulla just nyt. Ja se huone, missä sulla on kartalla tää kalojen merkki, niin se voi tuoda sellaista lisäteemaa ehkä siihen, että miten tää just sun elämässä näkyy. Että esimerkiksi jos sulla on kalat vaikkapa neloshuoneessa, niin se saattaa liittyä jotenkin perhe-elämään tai sellaiseen kotiin, että saattaa ehkä just tulla joku muutto tai uusi perheenjäsen tai jotakin tällaista. Sitten taas ysihuoneessa se voi liittyä ehkä semmoisiin omiin uskomuksiin ja sellaiseen maailmankuvaan. Jotenkin omat ajatukset muuttuu ehkä jollain tapaa, että ei enää pidä totena kaikkia sellaisia asioita, mitä on aikaisemmin ehkä pitänyt. Ja jotenkin sellaiset omat ideologiat ja maailmankuva muuttuu tässä nyt. Ja sitten just vaikka seiskahuoneessa niin voi liittyä jollain tapaa ihmissuhteisiin, että saattaa just ehkä tavata jonkun uuden ihmisen tai saattaa tulla ero jostain parisuhteesta tai jotakin tämmöistä. Kakkoshuoneessa se voi liittyä raha-asioihin tai tämmöiseen elämän niin kuin materialistiseen puoleen, että saattaa just tapahtua jotakin muutoksia niissä tai ehkä ostaa vaikka just jonkun talon tai myydä oman talon tai tällaista. Ja sama myös, jos sulla on jotakin planeettoja tässä lähellä tätä kalojen 15 astetta, niin se vaikuttaa niihin myös tosi vahvasti, että just jos on vaikka aurinkoa tai Marsia tai jotakin Venusta siinä kalojen 15 asteen lähellä. Ja vaikka tämä kuun pimennys nyt meni jo, niin nämä pimennykset vaikuttaa ihan koko tämän syyskuun ajan, että ne ehkä enemmän silleen pistää alulle asioita, että just ne niinku muutoksen pyörät lähtee pyörimään, että välttämättä just silloin pimennyspäivänä ei huomaa niinku oikeastaan mitään, että se saattaa tulla vasta silleen myöhemmin ja tosiaan pimennykset saattaa vaikuttaa sinne jopa puolen vuoden päähän, että jos nyt ei tapahtunut mitään, niin ei kannata panikoida siitä, että tosiaan antaa asioiden tapahtua omalla painollaan. Mutta sitten me voitaisiin mennä tähän auringonpimennykseen, eli siis 2 viikon päästä syyskuun 21. päivä meillä on tulossa auringonpimennys neitsyön merkissä. Ja se tapahtuu täällä ihan neitsyön viimeisissä asteissa, siellä 29. asteessa, mikä on tämmöinen kriittinen piste astrologiassa, että se on just semmoista niin kuin ehkä loppuun saattamista ja se on tämmöinen tosi karmallinen piste. Mutta sitten samalla kuitenkin just tämä auringonpimennys ja uusi kuu, sehän edustaa sellaista just uutta alkua meidän elämässä. Ja tosiaan just se liittyy näihin neitsyön teemoihin, että neitsythän on maamerkki. Se on tosi tämmöinen käytännöllinen ja maanläheinen ja sellainen tosi yksityiskohtiin pureutuva, tällainen pikkutarkka. Ja siihen liittyy just semmoiset ehkä niin kuin arjen teemat, että just työnteko, arjen rutiinit ja semmoinen omasta hyvinvoinnista huolehtiminen ja sellainen terveyden edistäminen ja kaikki tällaiset. Näissä teemoissa nyt saatetaan laittaa alulle kaikkea uutta. Ja tosiaan nyt saattaa tulla sellainen ehkä niin kuin kutsu siihen, että kiinnittää huomiota enemmän semmoiseen omaan terveyteen ja omiin rutiineihin ja sellaiseen just arkielämään, koska arkeahan me suurin osa meidän ajasta eletään, että se on tosi tärkeää pitää huolta siitä, että oma arki on tasapainossa ja elämä on niin kuin sen näköistä, kun itse
haluaa, minkä näköistä siitä haluaa tehdä, niin oikeastaan tämä pimennys nytten tulee niin kuin ehkä muuttamaan suuntaa sen suhteen. Ja nyt kun tosiaan tämä kuun alasolmu kulkee tälleen kollektiivisesti täällä neitsyen merkissä, niin meidän on tarkoitus silleen päästä irti kaikesta semmosesta neitsyen varjoteemoista, mihin liittyy just semmonen itsekriittisyys ja perfektionismi ja semmoinen liikakontrolli, että jotenkin me liikaa silleen mietitään, että onko tämä nyt tarpeeksi hyvä ja pitäisikö mun vielä vähän hioa tätä ja että jotenkin luottaa siihen, että, tai niin kuin luottaa itseensä siinä, että mä oikeasti olen tarpeeksi hyvä ja mä olen riittävä. Ja niin kuin kaikkia asioita ei voi elämässä aina kontrolloida, vaikka kuinka haluaisi. Ja just niin kuin neitsyen energialle on tosi tyypillistä semmoinen asioiden murehtiminen ja sellainen niin kuin yliajattelu. Ja tässä ehkä kannattaa hakea siitä kalojen energiasta vähän tasapainoa siihen, että just ei jää liikaa kiinni niihin semmoisiin pieniin pikku yksityiskohtiin, vaan sillä kokonaisuudella on ehkä enemmän just merkitystä. Mutta vaikka me kuljetaan kohti tätä kalojen energiaa tälleen kollektiivisesti, niin me tarvitaan myös sitä neitsyen sellaista maanläheisyyttä ja sellaista käytännöllisyyttä, että me ei voida myöskään niin kun jotenkin vaan elää siellä kalojen haavemaailmassa, vaan me tarvitaan myös konkretiaa. Että tässäkin just semmoinen tasapaino näiden kahden merkin välillä on ehkä se, mitä tässä nyt on tarkoitus niin kun hakea. Ja se, että missä tämä neitsyen auringonpimennys tulee vaikuttamaan, niin se liittyy taas ehkä siihen huoneeseen, että missä sulla neitsyen merkki on. Eli kannattaa katsoa, etsiä ensin sieltä omalta kartalta, että missä se neitsyen symboli on, ja sitten katsoa sieltä, että mihin huoneeseen se osuu. Että jos se osuu vaikkapa johonkin ykköshuoneeseen, niin se voi liittyä semmoiseen omaan identiteettiin ja sellaiseen, niin kun, että miten sä näet itsesi sellaisiin teemoihin, että näissä saattaa sitten olla uusia alkuja. Ja sitten jos se osuu vaikka johonkin 11 huoneeseen, niin se voi liittyä tämmöisiin ehkä ystävyyssuhteisiin tai semmoisiin yhteisöllisyyteen, että minkälaisissa yhteisöissä sä vaikutat. Ja niin kuin tämmöiseen yhteistyön tekemiseen, että minkälaisissa tämmöisissä yhteisöissä sä oot mukana. Ja nyt kun nämä molemmat pimennykset on taas aktiivisena, niin se aktivoi meidän kaikkien kartalla oikeastaan just tätä neitsyt kalat huoneparia. Eli just ne huoneet, missä sun kartalla tää neitsyt ja kalat on, niin ne molemmat on tässä nyt aktiivisena. Eli sieltä kannattaa hakea sitä teemaa, että missä se just sun kartalla näkyy. Ja just jos siellä on jotain planeettoja lähellä näitä, missä tämä pimennys tapahtuu. Että esimerkiksi jos sulla on neitsyen vaikka viimeisissä asteissa jotakin planeettoja, niin se voi vaikuttaa myös tosi vahvasti näihin planeettoihin. Että just vaikka, jos siellä on vaikka esimerkiksi Mars, niin se voi vaikuttaa siihen sellaiseen sun toimintaan ja ehkä motivaatioon, että mistä asioista sä motivoidut ja mistä sä saat sitä sellaista niin kuin drivea toteuttaa asioita. Ja tosiaan, niin kuin mä tuossa aikaisemminkin sanoin, niin nämä pimennykset ei vaikuta vaan silloin yhtenä päivänä, kun se pimennys tapahtuu, vaan ne saattaa näkyä vielä ihan vaikka puolen vuodenkin päästä. Että tosiaan me eletään nyt sellaisessa pimennysenergiassa tässä koko ajan. Ja tämä aika voi olla sellaista tosi kaoottista ja jotenkin ehkä tuntuu tosi sellaiselta väsyneeltä ja uupuneelta tai voi olla semmoista ylivirittyneisyyttä tai joillakin voi olla jotain ihan innostumistakin, että tämä on tosi silleen yksilöllistä, että miten tällaiset pimennysenergiat meihin kaikkiin vaikuttaa. Ja oikeastaan, että miten näissä pimennysenergioissa sit kannattaa navigoida eteenpäin, niin ehkä just silleen, että oikeasti antaa sen muutoksen tapahtua. Että jotenkin luottaa siihen, että sulle tulee just ne asiat, mitä sulle kuuluu ja mitä sulle tapahtuu ja mitä sun elämästä lähtee, niin sen kuuluu olla niin. Ja oikeasti jos nyt tuntuu sellaiselta tosi uupuneelta tai ylivirittyneeltä, niin ottaa itselleen aikaa, että ei pakota asioita tapahtuvaksi ja ei jotenkaan niin kuin pakota itseään silleen ylisuorittamaan, että antaa asioiden vaan mennä omalla painollaan, niin niillä varmasti selviää tästä.
Mutta siinä oli oikeastaan kaikki, mitä mulla nyt näistä pimennyksistä tuli mieleen. Toivottavasti tykkäsit tästä videosta ja kommentoi vaikka alas, mitä ajatuksia tää herätti tai että onko nämä pimennykset näkynyt sun elämässä jollain tapaa tai mitä vaan nyt tulee mieleen. Mut joo, toivottavasti me nähdään seuraavassa videossa ja mä toivotan sulle oikein kivaa pimennyskautta.